juomassa Kai sä tarjoat sitten kun tulee. Mä käytän tuon kirjalla. Singaporesta sitten viimeinen kirja. Että susta tulee täysin oppinut, että sä et palaa RAI-palvelukseen takaisin. Ei, näin ei varmaan. 10 askelta. Vai montaks niitä on? 10 askelta, että pysyy ravintola-alalla. 10 askelta alkoholismiin liittyy. Ei ole monta askelta jälleen. Okei. Kiitos Ismo. 1001 koktaili, jos sä kokeilet itsellesi sanoa, että sulle menee, jos sä vedät 3 päivässä, niin... 2 päivää. Vuosi. 10 päivässä, niin 3 kuukautta ja se on siinä. No niin Pekka, pidä nyt pieni puhe ja sitten... Sitten peli. Sitten seuraava.